Hyvää huomenta. Tänään on vähän erilainen päivä. Tultiin tänne vesipuistoon nimeltä Sian Park. On niinku puisto, jossa on vettä, eli vedellä varustettu puisto niin sanotusti. Hienolta näyttää ja keli on mitä parhain. Joku voisi sanoa, että keli on kuin morsian. Kenties. Tultiin syöpöttelemään. Tuolla on tämmönen burgeri ja ranskulaiset. Onko ollut mukavaa? On ollut kyllä pirun jäykkä tunnelma, voi sen sanoa. Ja no yksi miinus täytyy kyllä heittää, tuolla oli tommonen... Se on just näin. Ikävä juttu kaikin puolin, mutta nyt syöpötellään ja sitten lähdetään laskemaan lisää. Mikä on fiilis? Hyvä on fiilis. Mulla on ihan sairaan hyvä ruoka. Siis harvoin löytyy näin hyvin oikeesti silleen kasvissyöjälle. Joo, käytiin laskemassa. Nyt ollaan laskettu kaikki noin. Kaikista mäistä ollaan laskettu ja tultiin vähän tähän nyt vohvelia ottamaan ja niin kuin kuvasta saattaa näkyä, niin siinä on vohveli. Mä syön nyt. Se olisi päivä taputeltu täällä ja lähdetään bussilla. Pari tuntia mennään ja päästään takaisin hotellille. Illalla varmaan vähän edittiä ja katsotaan mitä tässä vielä tehdään. Te näette sitten jos jotain tehdään tai ollaan tekemättä. No niin, nyt päästiin hotellihuoneelle ja harmillisesti vähän sai kuvattua kyllä sieltä, että olisi pitänyt joku GoProski olla päässä, että olisi saanut parempaa settiä sieltä, mutta ei ollut tällä kertaa, niin näillä mennään, eikä meinata. Tai siis meinataan vähäsen, mutta ei ihan kauheasti. Vähän pitää ruveta työhommia tekemään ja oli erittäin mukavat mäenlaskut ja mäet. Ylä- ja alamäet. Ajattelin muuten äsken tossa tätä mun sukkaa, mikä mulla on jalassa, niin mulla ei oo kyllä ennen ollut tässä kohdassa reikä. Tossa on reikä. Onko teillä ollut tossa reikä? Jos sulla on ollut tossa reikä, niin kirjoita kommentteihin, että sulla on ollut tossa reikä. Jos ei ollut reikää, niin kirjoita, että ei oo ollut reikää. Voidaan tehdä sitten tämmönen tieteellinen tutkimus siitä, että kellä kaikilla se reikä on siellä ollut. Nyt voin sanoa, että on muuten reikä. On tossa kohti. Ennen ei oo ollut, mutta nyt on. No niin, sitä on tosiaan hiljaa. Ankarasti tein töitä tossa. Ehkä joku 20 minuuttia ja nyt lähdetäänkin sitten jo. Missä me lähdetään? Kattelee vähän meisseleitä. Ei siis nyt oltais lähdössä sitten jo ja lähdetään sitten. Lähdetään. Joo. Nyt äsken oltiin hotellilla ja nyt mennään. Oliko se oikein sanottu? Onko vuori? Se on. Onko laaja vuori? Itse asiassa, kato kun tunnisti vähän toi silmä alkoi tunnistaa tosta. Nyt mennään sitten. Eikä meinata. Mennään no ehkä vähän meinataan. No vähän me meinataankin. Tultiin perinteiselle strawberry mojitolle. Alkohol free tietysti. Eikö ole maukas? On täällä kyllä koristeet mavullansa, voisi sanoa. On budjettia käytetty enemmän kuin Jyväskylässä. No ehkä ei oo kyllä. Nyt kun miettii. On sitä 6. Jumalan pliudet on 6.
Otettiin pari jäykkää otosta tossa ja no ne voi laittaa vaikka tähän. Editoi tähän nyt. Editoi tähän. No niin, ei tarvi ääniefektejäkään tehdä. Ei. On näppärää tää videoblogaaminen. Tämmönen videopohjainen blogaaminen. Onko kirkko? Oh. Kurk. Vaan ei kirk. Vaan... Oho, sieltä tulee Multikamera Production tiimi täällä Kanarian saarilla vauhissa. Näköjään Multikamera Production tiimi kuvaa muitakin täällä. Siellä potretoi. Nyt on vauhissa. Onko muuten 6 tässä vieressä? Näyttäisi olevan 6 siinä. Sepä. Mä oon 7.